Moro, mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet koulujen joulujuhlista. Muutama päivä sitten Maaseudun Tulevaisuus julkaisi artikkelin, jossa käytiin läpi eduskunnan apulaisoikeusasiamiehen näkemystä siitä, miten ja millä reunaehdoilla koulussa joulujuhlia voidaan järjestää ja miten niihin voidaan liittää uskonnollisia ja tunnustuksellisia elementtejä. Ja aikamoinen hulabalohan tästä sitten nousi. Ensin pillastui Persut ja KD, sen jälkeen perässä tuli Keskusta ja Kokoomus, ja yhtäkkiä koko Suomi näytti olevan yhtä teokraattista, uskoa tunnustavaa, konservatiivista huttua. Mutta tosiasia on se, että paljolti nämä kommentit meni ohi pointin, ja ne tuli ihmisiltä, jotka ei selkeästikään ollut joko lukenut tätä artikkelia kovin hyvin, saati sitten tutustunut siihen apulaisoikeusasiamiehen päätökseen. Sinällään siis hyvät ja kunnioitettavat kokoomuskollegat Ville Rydman ja Heikki Westman lähestyvät asiaa perustuslakivaliokunnan linjausten puitteissa ja hyvin juridiselta kannalta. Ja he vetosivat siihen, että perustuslakivaliokunta on linjannut niin ja näin, ja apulaisoikeusasiamiehen näkemys on tätä perustuslakivaliokunnan linjausta vastaan. Mutta nythän kyse on siitä, että onko vallitseva linjaus ja laki oikeudenmukainen. Ei siitä, että vallitseva laki ja linjaus on olemassa. Kyse on siis siitä, että onko vallitseva laki ja linjaus aivan oikeasti moraalisesti ja eettisesti perusteltu. Ja tässä tapauksessa se ei ole, huolimatta siitä, mitä laki- tai perustuslakivaliokunnan linjaus sinällään sanoo. No, tässä oli sitten taas tämä Petteri Orpon näkemys. Koulussa on laulettu enkelitaivaan läpi Suomen 100-vuotisen itsenäisen historian. Koulujuhlissa on lupa tuoda esiin joulun viettämisen perimmäinen syy. On ollut pitkät perinteet enkelitaivaalla ja muillakin uskonnollisilla traditioilla. Se ei tee niistä automaattisesti hyväksyttäviä tai lainmukaisia, varsinkin kun tarkastellaan perustuslain pykälää uskonnonvapaudesta. Se uskonnonvapaus on muuten kirjattu myös YK:n ihmisoikeusjulistukseen. Koulujuhlissa on lupa tuoda esiin joulun viettämisen perimmäinen syy. No, itse asiassa joulun viettämisen perimmäisiä syitä on aika paljonkin. Niitä liittyy pakanauskontoihin. Joulu on vain yhtenä monista uskonnoista adoptoinut tämän keskitalven juhla, eikä en mä tiedä, miten se nyt meillä perinteisesti liittyy kristinuskoon, mutta se voi liittyä moneen muuhunkin asiaan. Ja vastauksena tähän Petterin kysymykseen opetusministeri Li Anderssonille, että saako jatkossakin Suomen kouluissa laulaa enkeli taivaan, käydä joulukirkossa ja ylläpitää Suomen kansalle rakkaita perinteitä, bla bla bla, niin itse asiassa ei. Koulussa ei tarvitse laulaa enkeli taivaan, eikä mitään muitakaan virsiä, eikä julkishallinnon tehtävä ole järjestää lapsille retkiä joulukirkkoihin, jossa on tunnustuksellisia uskonnollisia elementtejä. Julkishallinnon resursseja ei ole tarkoitettu yhden uskonnon tai ideologian suosimiseen. Mitä tulee Suomen kansalle rakkaisiin perinteisiin, niin ei Suomen kansa ole mikään semmoinen kollektiivi, joka harjoittaa perinteitä tismalleen samoja perinteitä jatkuvasti. Ei aina voi vedota Suomen kansaan, kun ajattelee, että no jonkun asian täytyy, mikä itselle on tärkeää, sen täytyy olla sallittu ja muille tärkeät asiat täytyy olla kiellettyä. Ei perinteet ole mikään peruste. Huonoista perinteistä tulee luopua ja hyviä perinteitä voidaan edelleen vaalia, kunhan se tapahtuu vapaaehtoisesti ihmisten omasta vapaasta halusta. Sitä ei, julkishallinto ei tarvitse liittää mitään uskonnollisia elementtejä. No sitten tästä alkoi tulla vähän enemmän tietoa tästä asiasta, ja tämän tapahtuman menu, niin sanoakseni, eli juhlan ohjelma julkaistiin, ja siis tämähän oli ihan täys Jumalan palvelus. Ei tämmöisellä asialla pitäisi olla mitään tekemistä kouluopetuksen kanssa. Täällä oli ristikulkue, yhteislauluvirsi, johdantosanat ja rippi on kaiken näköistä rukousta, lisää virsiä, jouluevankeliumi, lisää virsiä ja esirukouksia, isä meidän rukouksia, lisää virsiä. Herran siunaus, lähetyssanat, ristikulkueuesta. Ei koulun tehtävä ole järjestää tällaisia juttuja. Koulun tehtävä ei ole viedä lapsia tämmöisiin tapahtumiin.
vanhemmat itse voi ylläpitää, jos ne tykkää tämmöisistä perinteistä. Ja jos tykkää, niin go for it. Ei se multa ole pois. Mutta ei koulun resursseja, ei julkishallinnon resursseja tule käyttää siihen, että pilttejä viian tämmöisiin tapahtumiin. Ja jopa kirkkohallitus oli perehtynyt tähän asiaan sen verran, että ottivat kantaa, että siinä on jumalanpalveluksen kaava, ja se oli se koko juttu aika kyseenalainen. Että jopa kirkkohallitus on sitä mieltä, että kouluihin ei välttämättä tarvitsisi tuua uskonnollisia elementtejä, mutta meidän johtavat poliitikot ei oikein pääse tästä jyvälle. No, sitten oliko eilen, kun se oli, toissapäivänä, tähän asiaan kommentoineet poliitikot otti sitten lisäkantaa, ja no ei ole ylireagoitu, on paha ylireagoitu. Te ette ole lukenut tätä päätöstä, ettekö te ole analysoinut sitä kovin johdonmukaisesti, ja te lähinnä otitte semmoisen selkäydinreaktion, jolla yritette puhutella omia kannattajia. Tämä tapahtuu niin KD:llä, PERSUlla, kokoomuksella kuin keskustallakin. Ja kaikilla, jotka tähän reagoi lukematta sitä itse päätöstä. Tässä oli monta elementtiä, katsotaanpa. Yksi oli se, että tämä niin sanotusti lain mukaan pitää olla korvaava joulujuhla, jossa ei ole uskonnollista sisältöä, mutta sinne ei ollut kutsuttu huoltajia, ja siitä ei myöskään tämän päätöksen mukaan oltu informoitu oppilaita ja vanhempia kovin hyvin. Joten ei ihme, että siihen vaihtoehtoiseen juhlaan ilmoittautuu vain muutama oppilas. Ja sitä paitsi muutenkin, uskonnonvapauslaki ja mun mielestä pitäisi tulkita sillä tavalla, että lasten ei tarvitse tuoda omaa vakaumustaan esille koulussa julkisesti muiden edessä. Koska te voitte kuvitella, koska aikuisillekin on vaikeaa seistää omien sanojensa takana silloin, tai omien periaatteensa takana silloin, kun ryhmäpaine on hemmetin kova. Ja mitä se on tuommoisille muutaman vuoden ikäisille pilteille? Koulusta 400 oppilasta menee kirkkoon, ja nää oot yksi niistä kolmesta, joka ei halua mennä, mutta nostatko nää käjen siinä kaikki edessä, että ai niin, mä en kuulu joukkoon. On se aika epäreilua mun mielestä, eikä mun mielestä lapsilta voi vaatia tuommoista, että ilmoitetaan, mikä heidän vakaumus on. Altistutaan kiusaamiselle ja ulossulkemiselle. No, kuten sitten täällä päätöksessä sanotaan, arvioinnissa sanotaan, niin tämä joulujuhlan järjestäminen uskonnollisena tilaisuutena on väärin. Se on moraalifilosofisestikin väärin. Ei tietenkään, niin kuin monesti sanottiin. Julkishallinnon tehtävä ei ole järjestää uskonnollisia tapahtumia, piste. Joulujuhla on osa opetusta, eikä sitä voi järjestää tunnustuksellisena. Niin kuin nyt oli tehty. Nyt korvattiin koulun liikuntasalissa järjestetty juhla kirkossa järjestetyllä juhlalla, jonka sisältö oli täysin uskonnollinen, täysin Jumalan palvelu. Se on yksiselitteisesti väärin ja loukkaa uskonnonvapautta. Siitä voidaan tietysti puhua, että onko kirkko oikea paikka järjestää joulujuhlia, jos koulun tilat ei riitä siihen, että vanhemmat ja sukulaiset ja kaikki kouluoppilaat pitäisi saada yhteen tilaa. Mulla ei henkilökohtaisesti ole sitä hirveästi vastaan. Kyllä mun mielestä kirkkorakennuksia tai muita tämmöisiä palvontapaikkoja voidaan käyttää juhlien järjestämiseen, myös koulujuhlien järjestämiseen. Mutta silloin täytyy hyväksyä myös se, että joku kaunis päivä tämmöinen juhla järjestetään esimerkiksi moskeijassa tai synagogassa, tai Jehovan valtakunnan todistajasalissa tai jossain muussa jutussa, joka sitten taas todennäköisesti suututtaa suomalaiset kristilliskonservatiivit. Mutta se on tavallaan sen päätöksen hinta. Mä en ole tästä niin kuin hirveän innoissani, joskaan en sitä vastusta kauheasti, koska on ihan selvää, että osa kouluista ei yksinkertaisesti pysty järjestämään tiloja tarpeeksi isolle tapahtumalle. Joten kyllä mun mielestä tässä voidaan sillä tavalla niin kuin antaa löysää ja käyttää maalaisjärkeä. Mutta pähkinänkuoressa virsien laulaminen koulussa, oli se joulujuhla sitten kirkossa tai koulujuhlasalissa, on uskonnon harjoittamista de facto, huolimatta siitä, mitä perustuslakivaliokunta tai laki siitä tällä hetkellä sanoo. Julkishallinnolla ei ole minkäänlaista oikeutta eikä myöskään velvollisuutta käyttää resurssejaan lasten ja oppivelvollisten viemiseksi palvontapaikkoihin tai osallistamiseksi tunnustukselliseen uskonnon opettamiseen. Se aiheuttaa erilaisia ongelmia uskonnonvapauden suhteen, kuten esimerkiksi se, että lapsen täytyy julkisesti ilmoittaa muille hänen oma vakaumuksensa.
Ja uskonnonvapauslain mun mielestä pitää suojella sitä, että ihmisellä on oikeus pitää oma vakaumuksensa omana tietonaan. Tällä kertaa ei tästä tämän enempää, me palataan asiaan. Se on moro.